Hei, sanoisitko nimesi kameralle? Juuso Alasentie. Moi. Inker Salminen. Olga Stalin. Eino Rimpiläinen. Mikäs sai sut lähtemään tähän meidän treffiohjelman mukaan? No minä oon kotoisin Sumatralta. Mulla on todella paha synnytyksen jälkeinen masennus. Olen kaivannut jo pitkään itselleni semmoista miestä, jota voisin hieman hallita ja... No, mä tykkään tytöistä. Kaikki haluaa aina rengastaa oman miehensä, niin minä haluaisin köyttää hänet tähän vyöhön. Minä oon 26-vuotias ja 4 vuoteen, kun äiti kuoli, niin en oo naista nähnyt. Mä haluaisin miehen. Mutta ei ne koskaan tuu juttelemaan mulle. Sulla on jotain toiveita sitten tämmösen treffikumppanin suhteen, esimerkiksi ulkoisia ominaisuuksia tai... No hän vois olla tosi iloinen. Tosi semmonen nauravainen ja... No se semmonen, joka tykkää paljon leikeistä ja eläimistä. Mä tykkään eläimistä. Iso. Iso. Ja karvanen mies. Et hän ei olisi niin nuuka. Niinku ulkonäön suhteen tai... Että ois kaikki naiselle kuuluvat vermeet omista sitten tämä minun mieli tietty, eli kaulime, imurin ja tuollaiset jutut. Se on niinku tosi hyväksyvä. Okei, oisko teillä mahdollisesti sitten jotain yhteisiä harrastuksia, mitä te tykkäisitte tehdä yhdessä tai? Minä oon noita kastematoja viljellyt tuolla pitkin päiviä, että... No mä oon aina halunnut tanssia. Jos niistä sitten saisi jonkinnäköistä ruokaa sen vaimon laittaa siinä, minä kahtelisin siinä vieressä sitten. No mielellään tykkään käydä uimassa. No me voitais leikkiä. Kaikkia hauskoja leikkiä, niin voitais leikkiä kotia ja... Me voitais ihan vaan kävellä puistossa. Joo. Okei, olisiko sulla vielä joku loppukommentti, mitä sä haluaisit sanoa potentiaaliselle treffiehdokkaalle? Jos ette pelkää tämmöstä... hirmuvaltiasta sängyssä, niin ottakaa yhteyttä. Mä en ole koskaan saanut tanssia. Haluaisin todella nähdä naisen pitkästä aikaa meidän niin kylällä. Moi, mä oon Juuso ja mä oon sun Nalle Karhu.